sitten näette. Näette sen. Mistä mä saisin sen linkin kanavalta? No niin, tuolla sitten. Niin, täältä jos seuraatte. Mä laitan sen vielä tuonne Skypeen, chattiin. Nyt olemme, mä luulen, että olemme siellä meidän tuolta. Niin, kaikki, jotka siellä YouTubessa kuuntelee, niin me palataan vähän myöhemmin. Äänet tulevat niin monta kertaa, että tämä ei toimi kauhean hyvin. Mulla on tässä tällainen kaveri, joka on juuri kuullut, että Suomi on maailman onnellisin maa. Mitä ajattelette tästä? Mä annan vaikka puheenvuoron ensin. Hei Antonio, sanotaanko sua Antiksi? Joo, se on Suomen pitkä, nimi. Joo, se on pitkä tarina. Kun pääsin matkustin Suomen ensimmäistä kertaa, tapasin tutustuin kahteen kiinalaisen, joilla oli oma suomalainen nimi. Ja he aloittivat kutsua minut Antiksi ja jäi tämä perinne. Joo, okei. He alkoi kutsua sua Antiksi ja sitten se jatkui. Mutta sehän on hyvä. Hei, mitä mieltä sä olet siitä? Onko Suomi maailman onnellisin maa? Rehellisesti sanoen, olen sitä mieltä, että Suomi kuuluu tähän joukkoon. Sillä Suomessa hyvinvointi on toimi hyvin. 100% voin sanoa näin. Ja muut palvelut toimivatkin hyvin ja erityisesti. Ihmeellisesti on Suomessakin ongelmia kuin esimerkiksi epäsymmetria ja byrokratia, vaikka esimerkiksi Venäjän verrattuna Suomessa on mahdollista odottaa pari kuukautta saadakseen paperit. Päinvastoin Venäjällä on mahdollista odottaa vuosi ja enemmän aikaa. Italiassa on siinä ja siinä. Okei, eli se on siitä väliltä. Italiassa on siltä väliltä. Eli sun täytyy, sä et voi luottaa siihen, että sä saat paperit aina silloin, kun sä tarvitset niitä. Kyllä, joo. No entäs Brenda, mitä sä ajattelet? Onko Suomi maailman onnellisin maa? Se on vähän vaikea sanoa. Mun mielestä onnellisuus on jotain niin kuin, subjektiivinen asia ja se todella riippuu niin kuin, yksityisihmisistä. Mutta yleensä sanoo, että Suomessa ihmisellä ei ole paljon niin kuin, huolehdittavaa, koska täällä on tosi tosi hyvä sosiaalinen tuki ja myös tosi vähän korruptioita. Sitten varmasti muihin maihin varatuna suomalaisilla on hyvä elämä niin kuin, ja myös niin kuin, Suomessa on paljon vapaus ihmisellä ja myös niin kuin, tasa-arvo on toteutu täällä. Sitten mun mielestä tavalliselle ihmiselle Suomessa on hyvä elää ja ei ole paljon paineita esimerkiksi Kiinaan varatuna. Joo, ja toi on varmaan se sellainen aika tai tosi tärkeä asia monelle on juuri se vapaus valita. Joo, se on totta.
ei yhteiskunta ei rajoita, vaan se on yksilön oikeus. Niin. Joo, se on ihan totta. Ja tosiaan kansainvälisen vertailun, tämä on, kiitos Antti, sä lähetit mulle tämän artikkelin ja tässä on onnellisuusvertailu siitä nyt on jo toinen vuosi, missä on arvioitu suomalaisten onnellisuutta. Ja sitten kun olemme katsoneet näitä uutisia tällä hetkellä, niin sitä suomalaiset itse ajattelee aika paljon sitä, että no miksi se näin on. Ja sitä on niin kuin mietitty, että voi olla, että toi suomalaiset itse eivät ehkä näe sitä sellaisena onnellisuutena, mutta voisi sanoa ehkä, että Suomi on kaikista tyytyväisin maa. Eli he eivät ehkä tunne itse olevansa niin onnellisia, mutta he ovat aika tyytyväisiä siihen elämän tasoon, mitä on. Seuraava kysymys on, että mitä se onni on? Että suomalainen vanha sananlasku on, että kellä onni on, se onnen kätkeköön. Minä en ymmärrä. Joo, ymmärsinkin sen, että ymmärrätte, mitä se on. Minä en ymmärrä. Entäs Antti, mitä sä sanot? Mitä toi tarkoittaa? No sitten se tarkoittaa, että onni sanalla on eri, on paljon tarkoituksia. Sillä onni voi tarkoittaa joskus omaa tyytyväisyyttä sekä myös yhteyttä muihin ihmisiin. Sitten mitä tarkasti tarkoittaa tämä sananlasku? Tämä sananlasku tarkoittaa niin, että onni sana tarkoittaa sitä, että onni on subjektiivinen, periaatteessa subjektiivinen aihe, josta voi tulla kollektiivinen aihe, koska sillä esimerkiksi Suomessa hyvinvointi, palvelut ja luontoakin hoidetaan hyvin ja tämä onni, tätä onnea kaikki voi saada parempi, koska se on kollektiivinen aihe. Okei, joo, että Suomessa niin kun se onni on jaettu onni. Se on vähän sama kuin kielen oppiminen on, kun se on jaettu oppiminen, niin se on kaikkien yhteistä omaisuutta. Onni myös on sellainen, että se voi olla subjektiivinen, mutta kun sitä jakaa, niin se on enemmän. Okei, hyvä. Joo, toi ihan tarkasti ottaen, toi oli tosi hyvä kommentti, ja ihan tarkasti ottaen tämä, kellä onni on, se onnen kätkekö, niin se tarkoittaa sitä, että jos sinulla on onni, sinun täytyy piilottaa se. Täytyy piilottaa se. Eli tämä on se suomalainen traditionaalinen ajattelu, että jos sinulla on hieno auto, niin hys, et saa puhua. Tai jos sinä rakastat jotakin ihmistä, niin se on salaisuus. Ei saa kertoa. Ja jos jotakin ihanaa tapahtuu. Kuulin tästä. Juu. Eli se on se, niin siinä voi olla ehkä tämä ilmiö, että minkä takia suomalaiset reagoivat siihen, että hys, ei saa kertoa, että me olemme onnellisia. Voi olla, että se vaikuttaa siihen. No, mennään vähän eteenpäin tässä onni-asiassa, niin myöskin nyt on puhuttu aika paljon siitä, että kun puhutaan hyvinvoinnista, niin samaan aikaan, kun lehdessä kerrotaan, että Suomi on maailman onnellisin maa, niin
Suomessa myös alkoholi- ja huumerikollisuudet ovat taas vähän nousussa ja on henkirikoksia enemmän kuin aikaisemmin. Tässä oli vähän statistiikkaa siitä asiasta. Niin mitä ajattelette suomalaisten päihteiden käytöstä ja onko sillä joku yhteys siihen onnellisuuteen tai siihen, että ei ole onnellinen? Mitä ajattelette suomalaisten päihteiden käytöstä? Sä voit Antti ensin kommentoida. No sitten, rehellisesti sanoin, ajattelen, että Suomessa käytetään vähemmän päihteitä ja alkoholia esimerkiksi Italian verrattuna. Tämä ilmiö voi selittää siitä, että Suomessa työttömyys on vähemmän kuin Italiassa, Venäjällä, Espanjassa ja niin edelleen. Ja asia on, että esimerkiksi ennen kaikkea alkoholista. Sitten olen huomannut näiden vuosien aikana, että ennen kaikkea perjantaina ja lauantain välisenä yönä ihmiset, moni ihminen käy baareissa juodakseen yhdessä. Se on kuin, sanotaan kuin rituaali. Rituaali. Voidaan kutsua rituaaliksi. Ja ihmeellisesti on toinen asia päihteiden käytön verrattuna. Ja siinä kaikki. Joo, kiitos. Entäs Brenda, mitä sä ajattelet tästä asiasta? Minun mielestä, koska kun minä tulen Suomeen, mä huomasin, niin kuin paljon suomalaisia on vähän semmoisia alkoholien ongelmaa tai enemmän kiinalaisille varatuna. Ja sitten mun mielestä, että koska Suomessa päivä on tosi pitkä ja myös niin kuin pimeä, ja sitten ehkä tämä alkoholikäytö vapauttaa heidän stressiä kuin, niin kuin olemassa niin kuin pitkään talvilla. Ja miten tämä... Miten se liittyy onnettomuuteen? Yrittääkö moni saada onnea alkoholilla? No totta kai lyhyt aikana voi saada semmoisia niin kuin hyvää tunneita, mutta pitkänaikaisesti se voi aiheuttaa paljon ongelmia, ei vain yhteiskunnalle, mutta myös niin kuin itselleen. Suomessa mä ajattelen, että Suomessa on hyvä semmoisen sosiaalisen niin kuin tuki, ja sitten ihmisellä heillä on aina rahaa alkoholin käytön esimerkiksi, ja sitten jos he ovat työttömiä ja heillä on rahaa ja ei ole mitään muita tehtävää, ja eikö niinku paras tapa on viettää tämä rahaa alkoholiin maksuun? Se voi olla ihan totta, että
että tällainen tarkistetaan siellä, joo, niin voi olla, että tällainen vaikuttaa siihen. Ei ole mitään tekemistä ja jos ei ole työtä, tietysti samat probleemat on monissa muissa maissa. Ja varmasti tämä, että on pimeä talvi, voi olla, että ei ole paljon tekemistä, niin ehkä se sitten on lisännyt sitä. Ehkä myös tuo suomalainen kulttuuri, että jo, kun me puhuttiin siitä, että ehkä se semmoinen vanha ajattelu on, että ei saa puhua tunteista. Niin. Koska me emme osaa puhua tunteista, niin sitten meidän täytyy juoda paljon alkoholia, että me osaamme sitten taas uudestaan puhua niistä. Joo, se on, se on monenlainen. No hei, Brenda, sä saat jatkaa vielä vähäsen siitä, koska toi kysymys numero 8 on nyt aika aktuelli. Kerrotaan, että joka neljäs suomalainen on käyttänyt huumeita. Eli ne asiat ovat niin kuin muuttuneet, ehkä moni ajattelee, että vähän huonompaan suuntaan. Ja sitten täällä on muissa maissa esimerkiksi kannabis on laillistettu. Ja nyt meillä on eduskuntavaalit tulossa. Onko tämä yksi niistä vaaliteemoista, mutta mietitään sitä. Monissa maissa on dekriminalisoitu kannabis, eli sen saat pitää kannabista itsellä, ei rangaista siitä. Tai sitten voi olla myös depenalisaatio, eli se kannabiksen käyttäminen on laitonta, siitä ei määrätä rangaistusta. Tällaisia asioita on mietitty. Niin mitäs ajattelette? Seuraako Suomi esimerkiksi nyt näitä? Täällä on Kanada, Norja ovat jo muuttaneet lainsäädäntöä. Pitäisikö Suomessa myös helpottaa lainsäädäntöä? Sä voit Brenda sanoa ensin ja sitten Antti sen jälkeen. Minulla ei ole mitään kannabiskäytöä vastaan. Ja mun mielestä, mun mielestä se on ihan ok, jos kannabis sallii Suomessa. Koska muistaakseni tutkimuksen perusteella kannabis käyttöä itse ei aiheuta niin kuin yhtä paljon ongelmaa kuin alkoholin käyttöä. Sen takia, miksi kun alkoholi on sallittu, miksi ei kannabis? Ja myös tupakka. Tupakka on myös sallittu, mutta se myös aiheuttaa niin kuin enemmän ongelmia. Ja lisäksi mun mielestä Suomen politiikka on niinku demokraattinen ja tosi niinku vapauta ja sitten ihmiset niinku haluaisivat käytä ja se ei aiheuta lisää ongelmaa ja mun mielestä se on ihan ok. Ja myös niin Suomessa ehkä voi tehdä semmoisia niin turistibisnes käytämällä esimerkiksi Hollandissa käytetään niin kannabis kakkuun tekemiseen ja sitten paljon turistit menee sinne ja se ehkä kehittää taloudetta myös. Ja se myös niin kuin mainoita niin kuin muille maille, että Suomi on tosi vapaa ja ehkä se houkutelee enemmän turistimit Suomeen ja mun mielestä se on ihan hyvä idea. Okei, sulla on aika radikaali idea siihen, että miten houkutellaan turisteja Suomeen. Niin. Mutta tämä on todella sellainen asia, mitä päättäjät miettii.
Kiitos Brenda. Entäs Antti? Mitä mieltä sä olet tästä asiasta? Sitten minulle on mitään kannabisen käyttöä vastaan, sillä pitää säilytään Suomessakin ja sitten ensiksi, koska on mahdollista dekriminalisoida rikoksia ja vähentää rikoksia ja se olisi positiivista terveydellekin. Lisäksi haluaisin sanoa, että mikäli koko maailmassa sallitettaisiin kannabis ja muu päihteitä, voi on mahdollista poistaa kokonaan rikosjengejä, jotka perustuvat vain niiden käyttöön ja myyntiin. Joo, käyttöön. Kyllä, eli sillä voitaisiin globaalisti vaikuttaa siihen rikollisuuteen myös. Joo, okei. Nämä puheenvuorot on tosi mielenkiintoisia se myös mä kuulin, että myös terveydenhuolto haluaisi siksi muuttaa lainsäädäntöä. Se taisi olla jonkun puolueen poliittisessa ohjelmassa myös esimerkiksi ihmiset hakeutuisivat paremmin hoitoon, jos se ei olisi kriminalisoitu, jos se olisi sallittua, niin ihmiset, joilla on probleemia, jotka ovat esimerkiksi riippuvaisia jostakin huumeaineista, niin hakeutuisivat paremmin hoitoon. Mutta se on moniulotteinen juttu ja sitä pohditaan ja voidaan jatkaa keskustelua vielä lisää. Täällä kerrotaan, että nuorten alkoholin käyttö vähenee Suomessa ja sitten sen juomisen tilalle on löytynyt parempaa tekemistä. Eli tässä on myös tällaisia tämän tyyppisiä uutisia ja mä olen ainakin itse huomannut, että jonkinlainen muutos siellä on ollut. Haluatteko kommentoida tätä uutista? Tai onko teillä joku terveyteen tai hyvinvointiin liittyvä uutinen, jonka haluaisit nostaa tähän keskusteluun? Haluatko Antti kommentoida vielä? No sitten esimerkiksi olen sitä mieltä, että jos ihminen, joku ihminen juo vuodessa esimerkiksi vähän viiniä, eli olutta, ei ole mitään huonoa. Sillä esimerkiksi menneisyydessä luin pari artikkelia, jossa oli kirjoitettu, että jos juodan vähän viiniä, en muista kuinka määrä vuodessa, se on hyvä verenkierrolle ja sydämelle. Sen sijaan, mikäli ihminen juo vähän olutta vuodessa vähän määrä totta kai, se on hyvä aivokselle ja sinä kaikki. Joo, eli jos ei juo monta litraa päivässä, niin sitten se voi olla jopa positiivinen.
se aiheuttaisi ongelmia terveydelle. Kyllä. Joo. Joo. Voi sanoa, että sopivissa määrin. Sopivissa määrin. Tai sitten hyvä sana kohtuullisesti. Joo, entäs Brenda? Minä en lukenut tämä uudisia vielä, mutta vain niin kuin tämä otsinkon perusteella se on tosi hyvä tietää, että Suomessa nuorten alkoholin käytö vähenee, koska mä muistin, että ennen suomalaiset nuoret, he juovat alkoholia satakseen tämä, miten sanoa, olla humalassa. He haluavat tullakseen känniin. Vai bingo juominen. Bingo. Joo. Mutta nykyään he juovat kohtuullisesti ja vain niin kuin, vietämään aikaa niin kuin ystävien kanssa ja myös se on enemmän semmoisia sosiaalisen juominen. Joo, se on varmasti kiva juttu, koska jos nuoret juovat liian paljon, se liittyy niin kuin, onkin paljon onkimaan terveyteen, onkimaan esimerkiksi. Mutta mun mielestä ehkä nykyään niin kuin, nuoret tulevat niin kuin, riippuvaiseksi sosiaalisesta mediasta vai niin kuin, tietokoneesta vai semmoisia niin kuin, älylaitteesta. Ja se on miksi he juovat vähemmän, mutta vietä enemmän aikaa niin kuin, puhelimessa. Tämä oli Brenda tosi hyvä. Hyvä aasin, puhutaan aasin silta. Eli tämä on juuri se, mitä olisin halunnut seuraavaksi kommentoida. Eli se on, Antonio kertoi tuossa jo aikaisemmin, että esimerkiksi Italiassa juodaan varmasti alkoholia enemmän. Ja Suomessa tämän tyyppinen, mistä sä Brenda kerroit, että juodaan, se on sosiaalinen tapa ja juodaan ystävien kanssa ehkä vähän viiniä tai olutta tai jotakin. Eli se on tullut vähän semmoinen samantyyppinen kulttuuri kuin esimerkiksi voi olla Italiassa tai tuolla muualla Euroopan maissa, kun Suomessa aikaisemmin se oli juuri sitä, että juotiin itsensä ihan känniin, ihan humalaan ja sitten sammuttiin kadulle ja sattui jotakin ongelmia, mutta se on onneksi muuttunut se kulttuuri. Mutta on tullut tilalle uusia ongelmia. Eli juuri nämä sosiaalinen media, tietokoneet, älylaitteet, kaikki, niin ne ovat vähän samanlainen, ne sitovat ihmisiä. Joo. Joo. Mä sanon nyt tosi paljon kiitoksia Brenda ja Antti teille tästä keskustelusta. Jos teillä on vielä hetki aikaa, niin jääkää mun kanssa vaihtamaan pari sanaa, mutta mä lopetan tämän nauhoituksen nyt ihan juuri. Eli kiitoksia kuulijoille, jos siellä on kuulijoita. Laitan tämän nauhoituksen kiinni. Thank you.